Kalle, mikä on fiilis? Varasta tönöä. Hyvinhän tässä menee. Kiitos. Nyt tähän on vaikea samaistua. Voi paska. Kato nyt mitä sä oot tehnyt. Olisiko kannattanut pistää ponnarille, ne olisi ollut helpompaa. Otat sen pois. Kato tätä, älä rattapallo. Voi paska. Kato mitä teet sille. Halus vähän muuta. Nyt meni mahikot baarissa kaikki hei. Oisit nyt venannut sen barreissa. Mä menin pari ekaa päivää siellä. En mä tiedä kun lähes mitenkään. Ei se barreissa mun jälkeen enää päästä menemään. Nyt on pakko syytyttää. Voi paska. Tänään ja kohta oltais lähes baariin. Joo. Oh my. Ihana fius. Jätetään toiselle puolelle kamerasta. Sehän se keskikalju. Vetäkää ihan kaljuksi tuosta kato jakauksesta tonne. Hei, sun sormet voit katketa. No, mulla ei oo käsiä. Ei se mitään. Mulla on kovat sormet, ei katkennut alta oven väliin. Ei mä halukkaan tätä pistää takas. Venämähän superliimaa. Joo. Kalle, kadottaako? Kiitos. No, oot nyt kuitenkin. Kadottaako? Ei. Hei nyt tolle. Niin just. No. Kalle, sä voit vielä perua tänne. Vielä on aikaa. Kalle, vielä on aikaa. Kato nyt sitä, kato. Viimeiset hiukset. Kalle, sä naistat hänen. Jätä Kallalle pottane ja satu päähän. Kato viimeinen, että se on jedi. Kato. Sedä. Vana. Se lähtee. Tässä ei nyt tarvitse kumminkaan kaikki, että ne jotka haluu lähteä pariin lähtee nyt ja loput menee sitten perässä. Kalle, sinne meni. Sinne meni. Onks valmis kohta? Voi paska. Tällä. Niin pitää katsoa armeijassa silleen, että se ei saa koskettaa korvia. Niin, mutta koska armeijassa ne hoitaa tämän loppuun. Tää viimeisen. Mä en ehkä halua nähdä. Saanko muokata sitä vielä? Hei Kalle, saanko muokata Se vielä? on vähän liian pitää. Saanko vielä ottaa jotain? Tänne voi jäädä. No, Kyllä sä voit viimeistä ottaa, jos sä haluat. Kuulet mitä tykkää. Vittu tää on julmaa oikeesti. Sä oot saatana sarista. Raaka peli. Kalle rääkkäys. Ai. I'm very sorry. Mä oon kuitenkin lähtenyt. No niin, lähdetään kaikki baariin. Kalle. Mikä on nyt? Kalle, Kalle, mikä nyt on fiilis? Ei tätä voi kuvailla. ei nyt sulla on vähän hiuksia, kato niskasta. Tuntuu ilkeältä. Jakauseen sentään vielä. Siihen jäi. Miltä nyt tuntuu tää perus? Voisi vähän viimeistellä vielä. Nyt tuli hän. Juu. No niin, tosta Topikin kalju. Hössös. Haittapas. No, oho, katsotaan vielä tällä pitkältä tai pois. No, kaikki pois, hyvä. Nyt oikein vittu. Vedetäänkö tähän semmoinen läikki? Olue menee ylös. Meinaat sä vetää muuten armeijasta tehdä kokonaan pois? Ei, en mä silleen miten... Eli en mä sit viitti vetää sellaista läikkiä sellaista. Älä vedä mitään. Siis tollaseksi se nyt jää vai? Mä en ehkä halua nähdä tätä. Joo, voi olla. Ei kannata. Ei saatana, toi on kauheinen. Oh. Siis toi hiusten määrä, kun sulla... Joo, jos tuolta vähän. Kuka ne siis? Toi pistää itkemään. Isi, voit sä ite ne sit täällä? Mä en tiedä. Vai Sä oot pitänyt, tällä voit myydä myydä ne. näihin baariin. Veikkaan noin takatukat nyt pois tuo. Mut äkkiä nyt, pitäis lähteä. Takatukka pois. Joo. Teitä käy nukkumaan. Meidän pitää vetää pussikalju-mode, koska mä oon vitusti juotavaa vielä. Niin mullakin. Juu. No tämäkin tuntee mukaan vähäksi. Juu, mennään Se on istuun tässä johon. edes tälleen vähän hölmön. No eikö sä saatu pystyä iten? En mä viitsi pilata. Kalle, tää on oikeesti julma. Tää on. Eikö se saa vielä tosi? Tää on kauheita, mitä mun on. En mä tiedä, kyllä... En mä tiedä, sulle sopii, jos on lyhyet hiukset myös, mutta Topille ei. No kyllä se on vittu. Turpakki, vittu nyt lähtee itään tästä. No niin, lähtee. Nyt vielä pitkä. Paina toisen. Ja tää toinen puoli erilainen. Tälleen, kato kaikkea. Sadistic, very sadistic. Kato nyt noita vitun hiusten määrää tuolla lattialla. Vittu. On se brutaalia. Sano vaan sit kun sattuu korveen. Isänmaan puolesta teemme mitä vain. Näin me lähdemme puolustamaan Suomen valtiota Venäjän alaisuudelta. Näin. Tämä on taaskin näin. Tästä näin. Älä itke Kalle. Kyllä me nyt pärjätään, kun Kalleltakin lähtee tukka. Niin kyllä nyt voitetaan venäläiset, kun on tukka pois. Niin. Niin, vielä on tossa paljon Kallelta on tukka pois. Niin.
No niin, nyt ei Olisiko nyt hyvä? No en minä tiedä. No sano vielä viimeiset kommentit. Olut. Kannattaa muuten